Se taas olisi maanantai. Uusi viikko ja vanhat kujeet, vai mitenkä se menee oikein? Tästä pientä huikopalan tynkää virittelemässä. Tämmöinen Findu Chicken Curry. Tämä on broilerin fileitä kermaisessa karikastikkeessa, riisiä, parsakaalia ja ananasta. Lisää karia maun mukaan tarjoaa salaatin ja leivän kerää. Hyvää ruoka halua. Jaha. Ja tähän saa sitten kurryä lisätä omaan maun mukaan. Joo, sieltäpäs niin kuin näette, niin alkaa vähän kermaisuutta näkymään. Oliko sinulla lupaa lähteä karkuun? Sinne takaisin. Minkähän aikaa tätä täytyy kuumennella? Pitääpäs levyä vähän pienemmälle tuohon noin 6-7 minuuttia. Joo, ja sitten mikrossakin tämä olisi voinut tehdä. Laita jäinen pakasteateria kannelliseen kulhoon ja kuumenna täydellä teholla 5-6 minuuttia. Sekoita valmistuksen puolivälissä. Joo. No, minä tämän nyt täällä paistinpannulla virittelen, lämmittelen. Meniköhän tuo levy nyt pikkusen liiankin pienelle. Pistetäänpäs yksi pykälä ylöspäin, noin. Ulkona on semmoinen pilvinen, puolipilvinen, tuuleksi aika reippaasti. Paljonko siellä on lämmintä? Varjossa on 21 astetta. Että suht koht kuhtalaisen komea keli. Joo. Oli muuten aika edullisesti. Cabanossi Rio Picante villimakkarat sitterissä, euron paketti. Cabanossi tulisieluisille grillaajille. Tämä on savustettu grillimaggara. 3 pakettia otin. Ei ole kyllä paha hinta. Euron per paketti. Jaha, siellä alkaa ruveta olemaan ohjelmaa. Eikö se Pasi Viheraho aina sano, että mikro Auschwitzissä on ohjelmaa? Viheraho Pasille vaan terveisiä. Aika hyvä tuoksu lähtee. Kuhtalainen smelli.
Ai niin. Teinhän minä muutakin tuossa viikonlopun aikana, kun vain ja ainoastaan grillailin ja litkin galen mansikka herkkua. Siinä on taas satsi. Lähtee tuonne muolimalle. Ja on nimittäin kohtalaisen tymäkät kuivalihat kyseessä. Nämä on kyllä minun makuuni. Minä muutaman tästä itselleni otan ja loput lähtee tosissaan tuonne kylille. Ihmiset ovat tykästyneet galen kuivalihoihin, kylmäsavulohiin ja kylmäsavujuustoihin. Näin se homma mänöö. Tämähän alkaa hieman muistuttamaan semmoista kermaista herkkujen herkkua. Pitäisköhän mun pikkusen sitä curryä tänne ripotella. Ei just tässä lukenut, että joo, lisää curryä maun mukaan. Sikäli mikäli täällä nyt on kyrrua. Juustokumina. Pizzamauste. Eipä taida perkkule, onko tuolla? Musta pippuri. Sipulijauhe, kajennepippuri, aromisuola, grillausmauste, kajunmauste. Näpäs laitan tätä kajunmaustetta. Täällä lukee, että kajunmauste, voimakkaan täyteläinen alkujaan kajun ja kreolikeittien mausteseos. Sopii paistetun ja grillatun lihan, broilerin, kalan ja äyriäisten sekä riisi- ja pataruokien maustamiseen. No niin. Sittenpäs tempastetaan tästä kajun maustetta. Sillä lailla. Levy joutuakin varmaan pois täältä jo. Antaa jälkilämmöllä vielä muhia. Koppasen aikaa. Sillä välin kylmää kraana vettä tuopillinen ruokajuomaksi tuttuun tyyliin. Ja täytyyhän siihen ottaa
keltainenkin. Olisikohan toi paras syödä haarukalla vai lusikalla? No. Ja sitten vaikka haarukoin. Mutta nyt minä alan lappamaan tuohon lautaselle ja ei kun syöpöttelemään. Siinäpäs sitä olisi. Findus chicken kurrya, johonka hieman laitoin sitten kajun maustetta lisäksi. 600 grammaa. 6-7 minuuttia menee valmistukseen. 2 annosta. Kyllä tästä tuli yksi tämmöinen ihan kohtalaisen kokoinen annos. Tämä riittää kaleille juuri ja juuri. Ei kun maistelemaan. Todennäköisesti aika perkuleen kuumaa on. No ihmekös toi on. Juuri kaavin tuolta paistinpannun syövereistä tähän lautaselle. Tämä on oikea ylläri pylläri, että tämä on kuumaa. Kuumaa, mutta erittäin hyvää. Tästä ei kyllä paljon enää helpommaksi ruoanlaitto voi mennä. Muuta kuin sitten, että käy ostamassa noutopöydästä, pizzeriasta, joltain grilliltä ihan valmiit safkat, mutta jos itse niin kun haluaa ruveta niin sanotusti tekemään, eihän tätä nyt tarvitse tehdä, vaan pelkästään lämmittää, mutta ei ole kovin vaikeaa. Ja erittäin hyvä on muuten. Tosi hyvä. On muuten kylmää vettä. Mitähän tämä maksoi jotain? Olisiko ollut 2,5 euron tietämiä suurpiirteittäin? Ja toi ananas muuten, niin ihan hyvin toimii tässä mukana. Perkele, kun henkitorveen meni riisinpalana. Rupesin tekemään näin, niin eipä tullutkaan kuin perkele. On muuten, se on tosi keljumainen tunne, jos sattuu esimerkiksi leivän palanen, joku tai murunen siis tarkoitan. Leivän murunen menemään henkitorveen. Siinä saattaa oikeasti käydä huonosti nimittäin. Joskus on muutamia kertoja tapahtunut silleen, että syönyt jotain ja onkin mennyt kuulukkaas henkitorveen. Ihan siis tuntunut semmoinen, että niinku pitää nyt tolle vetämällä vetää, ei kule henki millään. Ja sit ihminen alkaa paniikoimaan. Niin siinä on kaikki katastrofin ainekset kyllä kasassa. Mut joo. On. Tämä nimittäin on.
tämän setin kun vetää sen naamariin, niin aivan takuulla pärjää taas muutaman tunnin eteenpäin. Arvosanaksi chicken curry setille 4/5. Kyllä. Mutta minä kuulkaas jatkan tuossa syömistä ja juomista. Ja näin päin poikkeen. Helenius voitti ton... Mikä se oli sen vastustajan nimi? En nyt muista, mikähän se oli oikein nimeltä. Mut aika iso ukko kumminkin oli. Tai onhan se edelleenkin. Ei oli, vaan on. Mut niin, vaan Helenius. Voiton vei. Jossain haastattelussa Helenius sanoi, että vähän semmosia kiellettyjäkin juttuja tämä vastustaja oli välillä tehnyt, niskaan lyönyt ja näin päin pois, mutta kumminkin hyvä, että voitto tuli. Mutta totuuden nimissä, tässä nyt on Heleniuksella ollut useita viimeisimpiä vastustajia, mitä on ollut, niin vähän semmosia kyllä minun mielestä ainakin, niin ei ihan niin kuin kovin kovaa tasoa ole olleet nämä vastustajat. Toivottavasti tulee jossain vaiheessa hieman haastavampiakin äijiä vastaan. Nähdään, mikä on Heleniuksen todellinen kunto ja iskuvoima ja iskun kestävyys. No niin. Nyt minä alan tämän setin vetelemään naamarin ja tällä lailla. Erittäin mukavaa maanantain jatkoa kaikille. Loppuuko tämä ikinä? Jenttes!